Voisit sä pitää pienen paussin, niin mä näyttäisin sulle yhden asian. Kukaan ei vastusta presidentti Korpin määräyksiä! No ei nyt mitään semmoista. Täältä tulee taas yksi! Päivää, hauska tutustua. Minkä ihmeen takia? Suoraan laitella leipomasta. Miksi sinä olet täällä? Haluaisin vaan jutella. Pitäähän sitä välillä irrotella. Korppi ei ole mikään kuningas. Pari kansallisen korppipuolueen jäsentä meidät toimitti tänne hänen käskystään. Tätä on mun yksityisasia. Ei se ole. Aha. Tekopyhä paska. Minähän panin sinut kerran lukkojen taakse. Huonoa tuuria täytyy myöntää. Se ärsytti mua tahallaan. Minä häpeän tekoani ja pyydän anteeksi. Lainasimme sinulta, vaikka tiesimme, että me voi maksaa takaisin. Valetta sä oot koko äijä! Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan vankilaa! Minut pidätettiin eilisiltana. On se sitten meikäläisen etsittävä itselleen uusi kämppä. Mitä tarkoitat? Uskot sä, että rakkaus voi muuttaa ihmistä? Totta kai. Asiahan on sitten sille selvä. Señorita! Hän varmastikin vain pilailee. Minä pysyn tässä. No niin! Takahuoneeseen!